Putous. Katsottavissa ulkomailla. Suomen rakastetuin viihdeilmiö ja suosituin komediaohjelma. Putous viihdyttää lauantai-illoissa. 1,5 tunnin live-lähetysten aikana luvassa on takuvarmaa koko perheen laatu viihdettä ja putousklassikoita, kuten live-ketsejä ja improvisaatiota. Rakastetuissa ohjelmaosuuksissa, kuten tulikoe, viikkokatsaus ja sarja pudottaja, kaiken kruunaa tietenkin järjestyksessään 13 tuotanto kaudella uudistuva koko Suomen jännittämä ketsi hahmo kilpailu. Putous. Jakso 1. Putous. Kesto 1 tunti 5 minuuttia. Kausi 12. Uusi kausi. 1. Putous on täällä. Uudet näyttelijät pääsevät tosi toimiin ja uusi ohjelmaosio paljastetaan. Näemme myös ensi kertaa upeat ketsihahmot suoran lähetyksen juontaa Roope Salminen. Huomenna putous kello 13.00 MTV-palvelussa.